Tere tulemast voimilemisen rinki. Minä olen Kaido Kuukap ja me olemme voimilemisen kärpset. Alustamme soijentusliikutusteka. Koik yhdessä koos! Liikuntakekäsi. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Liikuntakekäsi. 4, 1, 2, 3, 4. Koik yhdessä koos! 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Konda, selle suurepäräsel diskomuusika taktis, mille on tainut eesti Eurovisioni helilooja, Firmus Sisali. Sellist rytmoivlimist ei näe Eurobordist, omast Philips televiisorist. Tulke kaasa uue ageda diskoliikutustega. Sedä suuren pärast kilpikonna jahidiskot. Voit harrastada Frederiki Titanikin tahtis. Alati kui tuleb vastine kolemine, voib heidata kookkuspaikas. Se Monty Python ryhmä kalapaksuta se tantsut oma eesti diskoversiooni. Suomen latikalla asemalla kasutamme lahtiskät. Taustamusikaks sopii hästi rockitähe Hanna Ekola, kasso vel hoputi.